vinksallaan. Ja Ralfi vetää tuohon parkkihalliin ja lähtee ostoksille, mutta nyt Kulta tulee ohi menemään, kyllä siinä menee David Coulthard pääsuoralla ohitse, mutta normaali pysähdys ja Coulthardin Siellä jäi mekaanikko alle. Jäi mekaanikko alle ja nyt tässä nähtiin, niin tässä näkyy, ai kun jää pahasti tuo jalka. Ai kun tekee paha oikein katsoa tällaisia hommia. Vajaa. Nyt oli pahankuuloinen ääni, mistä se muuten, eikä se vaan tullut Häkkisen autosta. Erittäin pahankuuloinen ääni. Kyllä Mika edelleen menee ihan hyvin. Menee, mutta niin paha rätinä tuli tuolta jostakin, että oikein säikähdettiin täällä selostuskopissa, mutta Häkkisen auto tuntuu kulkevan. Ei! Häkkisellä on ongelmia! Pyörittelee päätään! Mika Häkkisellä on ongelmia! Ei voi olla totta! Ei ole viimeinen kierros! Ei voi olla totta! Kyllä Suomaari ja Hanna on, jos näin käy. Puoli minuuttia on eroa! Kato, pääseekö Mika vielä? Puhaltakaa nyt herran jumala siellä katsomossa ja heiluttakaa vaikka mitä. Pääsee. Ei pääse, en jaksa uskoa nyt jostain syystä. Kone meni, mutta rullati, mennään viimeistä kierrosta. 42,5 oli ero. Ai. Ei voi olla, miten voi olla ihmisellä näin huono tuuri. Täysin käsittämätöntä. Alkaa syttyä, 2 jo palaa, nyt 3. Ja nyt jännitetään Häkkisen starttia. Kuvaruudun vasemmassa reunassa, sitten mennään. Ja Häkkinen saa hyvän lähdön. Kontoja tulee, on Schumacher erittäin hyvin. Schumacher kuitenkin kärkeelle, pystyykö Coulthard pitämään paikkansa? Oliver Panis vai Villeneuve, kumpi se on? Ja siellä on jotain muitakin kuljettajia, eli heti tapahtuu. Kilpailu, viimeinen kierros, vajaa 5 kilometriä enää matkaa. Ja nyt älä rätise Mersu siellä takakontissa. Se on selvää, että sen pitää nyt kestää. Pysähdys ja kaikki on muuten valmista, paitsi polttoainetta vielä lurutellaan tuonne tankin pohjille. 9,6 sekuntia Häkkisen pysähdys. Ja ehtiikö? Peräosastosta tulee tuota kalliin näköistä savua ja ilmeet vetävät erittäin huolestuneeksi tuolla kakkostilla. Kyllä se on sitä myötä. Älä nyt vaan levitä öljyjä siihen radan varteen. GP on aivan näillä sekunneilla valmiina alkamaan. Ja nyt katsotaan Kimi Räikkösen starttia ruudusta numero 5. Millä tavalla Ferrarit lähtevät? Kyllä Rob Schumacher lähtee aivan loistavasti ja kuittaa isoveljensä. Ja kuittaako kärkeen? Kuittaako peräti kärkeen? Ei! Ai! Nyt menee Schumacher todella pahasti pialle. Se on Kimi siinä perässä. Kimi ja perässä. Raju kolari heti alkuun. Ja siellä on tilanne valmis. Ja tämä kilpailu todennäköisesti keskeytetään. Olihan kaudelle alku. Olihan startti tälle kaudelle. Herran Jumala. McNish ainakin on. Pääsikö McNish ja siinä tulee Jenson Button ja on pikkasen remonttia edessä siinäkin autossa. Ja Kimi tulee siinä. No Kimin auto ainakin on ehjä. Samalla tavalla tämmönen tuntuu jatkuvan tai alkavan tämäkin kausi. Montoja etsii paikkaa koko ajan. Kyllä, ja sitten mennään nämä viimeiset kaarteet ja ei voi olla totta, no johan on markkinat. Ei ole totta, no siellä on Ron Dennisilläkään, ei nyt ole sitä ihan tiheämpää kampaa olemassa. Ja Montoya menee, vai meneekö menee? Montoya menee kärkeen, Montoya johtaa, Schumacher toisena, vai kolmantena. Kimi on 4. Montoya. Kyllä Montoya tulee siinä ja anna mennä. Anna mennä Räikkönen, anna mennä ja pitää. Kyllä. Pitää. Ai. Kylmät renkaat. Voi sentäs. Oliko Schumacher, joka meni siitä ulos? Oliko Mihail Schumacher? Kyllä. Schumacher liittyy tähän tuosta vesilätäköstä Spinnanesin kuljettajiin. Siellä on kyllä niinku oikein Formula 1 hautausmaa nyt. Tässä jatkaa kisan kärkinimi. Tämä on tänne pääsuoralle tulos. Ui, kolipaa ja jälleen on muuten. Ei. Ja turva-auto safety car, kyllä. Safety car tulee. Se on ainut huoleaihe tässä vaiheessa ja tietenkin. Hei, katso! Fernando Alonso! Alonso lähti näistä romuista. Nyt on tämä kilpailu kyllä ja kisa keskeytetään kyllä. Kisa keskeytetään aivan oikein. Tässä on ollut aivan liikaa kaiken näköisiä tapahtumia. Samalla Kimi tulee muuten varikolle. Näinköhän sitä jatketaan. Ei jatketa vaan Jordanin porukka juhlii. Kilpailu lopetetaan. Jordan voittaa Fisichella. Onko todella näin? Ei voi olla
tosi tässä tämä tilanne uudestaan vielä Alonson osalta. Erittäin kova kolareus. Onko meillä Timo prosentit täynnä? Vesikelauto syttyy tuleen. Juhlakakku palaa. Ei voi. 17. lokakuuta vuonna 1979 syntynyt suomalainen kuittaa voiton. Loistavaa! Kimi voittaa! Kimi voittaa! Malesian Kuule vaikka yritetään kuinka huolta. Ja Tettikaan radalla on se. Näistä Tomi ääntä vaan. Meinas vaikka kuinka karju. Voi veljet, et kaiken näköisiä oppineita tänne katsomon päästä. Harmin paikka. No niin, terve. Oho, ja mitäköhän? Nyt otetaan jo kaveria kiinni. Näin, ja sinne hyvä hienosti kaatui siihen nenälleen. Ja siitä ei muuta kuin käsiottelevaa kiltti. Ja Ralf Schumacher. Vittu mä sanoin, että pankaa